Moikka kaikki katselijat! Mie olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 8. Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin toi Wooded Kingdom läpi ja saavuttiin tänne Cloud Kingdomiin, jossa yhtään sen pidemmittä puheitta lähdetään taistelemaan Bowseria vastaan. Ja ei mieluusti pudota näitä pilviä pitkin, siis tää on niinku typerä homma, koska noi kolme pilveä on periaatteessa niinku helpoin ja tietyssä määrin jopa ainoa kohta, jossa sä voit oikeasti kuolla tänne Cloud Kingdomiin, ellei sitten tunaroi tässä bossissa, mikä ei minun tuntien olisi mikään yllätys. Mutta ei sitten tosiaan mennä putoamaan niistä. Mutta joo, Bowser tietenkin kertoo, että hänellä ei ole aikaa meidän kanssa taistella, ja no, sanotaanpa, että ei ole meilläkään, pitäisi käydä se Peachikin pelastamassa. Joten joo, ai tuollahan tuo muuten onkin. Siis tässä voi taas miettiä tätä Mario-peliä, että jos Mario pystyy niin paljon kuin mihin se pystyy, niin sehän voisi vaan ehkä kiertää Bowserin ohi, ja mahdollisesti hypätä tuonne laivaan, hakea Peachin ja lähteä pois, mutta koska tää on Mario-peli, ja tietenkin pelille täytyy saada pituutta, niin nyt otetaan ja tapellaan vähän sen tuota Bowseria vastaan. Tää Cloud Kingdomin bossi on minun mielestä helppo, mutta ei olisi kyllä ensimmäinen kerta, kun meitsi tunnaroitan ihan totaalisesti, joten mä en mene vielä sanomaan. Se vanha typerä suomalainen sanonta, että älä nuolaise ennen kuin tipahtaa, niin pitää ehkä paikkaansa tässäkin. Ja tämähän on siis Mario-pelien perinteinen bossi, että tää kestää 3 iskua ja kuolee tää Bowser. Se ei sinänsä on mitenkään kovin vaikea, mutta kerran jos toisenkin, niin olen onnistunut tämän bossin tunaroimaan, kuten tuossa sanoinkin. Siis semmonen asia, jonka mä oon niinku oppinut aika vasta uutena tässä Odysseissa, niin siis tuossa kun me otettiin haltuun tuo Bowserin iso hattu, niin siis me pystytään niinku tekemään toi Happy Dive senkin kanssa. Ai nyt se ei muuten heittänyt niitä kaikkia muita hattuja kerralla, no ei tässä mitään. Mä sanon, että mä oon hyvä, koska mä... Ai joo, just sanoin, että mä oon hyvä. Mennä sanoin, että pääsen tän ekalla läpi ja kuolematta, mutta tosiaan jos menee liian lähelle tuota Bowseria ton hatun kanssa, niin silloin käy sillä tavalla, että se vaan ottaa sen hatun itsellensä. Ai sekö ei vieläkään, en osunut siihen, okei, no ei tässä mitään. Mä olisin muistanut, että tää Bowser rupeaa jossain kohden syöksemään tuulta meitä päin, mutta se ei nähtävästi missään kohden sitä tehnytkään. Ja voi että se... Mä nyt 2 kertaa meni jo niin täydellisesti tän hatun haltuun ottaminen, mutta nyt sitten kolmatta iskua oo saanut vielä kertaakaan perille. Nyt otetaan se hattu siitä, ja... Eikö niin, se tosiaan tekee niitä tulilieskoja tässä, niin olikin, kun mä sain, koska tuossahan on mahdollista osua tuohon Bowseriin ennen kuin se kerkeää hyppiä kertaakaan. Mutta niin siis toi Happy Dive, jota mä tein äsken tuolla hatulla, se oli semmonen uusi asia, mitä se piti muistaa pompata kertaalleen. Mutta joo, tää Cloud Kingdomin bossi ei tämän haasteellisempi ollut. Se oli hyvin lyhyt ja ytimekäs. Mulla oli ennen tän jakson kuvausta ideana, että mä olisin vetänyt pelkän Cloud Kingdomin tähän jaksoon, mutta sitten mä rupesin miettimään, että tästä videosta tulee joku 5-minuuttinen, niin mä en jaksa mahdollisesti alkaa editoimaan 5 minuutin videota. Se olisi niin hirveän lyhyt, ja sitten se on... Siis mä tykkään itse siitä, että videon pituus on vähintään semmonen 10 minuuttia, että se on niinku vörttikattoa. Toki se olisi selkeä, että yhdessä jaksossa yksi niinku Kingdomin lävittää, mutta jos Kingdomin pituus on tämmönen 5 minuuttia, niin sitten ei mitään. Ja Mario-peleistä jälleen kerran tuttuun tapaan kävi huonosti ja me putosimme täältä pilven reunalta Bowserin ilkeästi nauraessa. Voi voi. Bowser ei tosin vanhasta tavoista ole oppinut, että Mariohan ei tietenkään ihan noin helposti häviä. Kuka tahansa oikeasti niinku paha tyyppi hän teki sillä tavalla, että se kävisi varmaan varmistavassa, että toi Mario oikeasti menetti henkensä, mutta no Bowser ei ole ihan niin... Bowser ei ole niin ilkeä, sen sijaan me pudottiin tänne Lost Kingdomiin, unohdetulle saarelle. Sinänsä ei ihme, jos tää paikka on unohdettu, koska nähtävästi ainoa tapa päästä tänne on pudota jostain hiton pilven reunalta, niin mua ei sinänsä ihmetytä kovin paljon, että tää on unohdettu saari. Mutta joo, tää Lost Kingdomi, tää on siinä mielessä, mä oon aina sanonut jokaista Kingdomia varmaan pelin parhaaksi Kingdomiksi, niin mä voisin nimittää tätä Lostia ehkä niinku pelin kauneimmaksi Kingdomiksi, ihan vaan sen takia, koska täällä on ihana värikästä. Tästä tulee ihan suomalainen ruska mieleen. Nyt jos katsoo tuolla niinku IRL, jos katson oikeasti pihalle, niin siellä näkyy lunta, mutta tästä tulee kyllä tosi niinku tommonen syksyinen ruska mieleen, ja se on mukavaa. Ja tää Lost Kingdomihan on kans mä otan nää siis tän Cloudin Lostin samaan jakson ihan vaan sen takia, koska nää on kummakin tosi lyhyitä Kingdomeita. Lost Kingdomissa pääjuttu on se, että hetkinen, mehän menetettiin meidän Cappy. Koska tosiaan Odysseissa siis tästä tulee tosi hyvin niinku huomattua se, että miten
miten niinku tavallaan riippuvaisesti pelaaja tulee tuosta capista, koska sitä niinku käyttää koko ajan, ja se on niinku niin semmonen erottamaton osa Marioa tässä Odysseissa, että nyt kun se pöllitään, niin tässä saattaa olla jopa ihan suoranaisesti hukassa, kun ei pysty tekemään tuota capidivea. Vähän tulee vastaavanlainen fiilis kuin Super Mario Sunshineissahan, kun siinä on tosiaan se Flood vesirakettireppu. Niinku semmonen pääelementti, niin siinä on niitä muutamia haastetasoja siinä Sunshineissa, jossa sulta vaan pöllitään se floodi, niin tulee vähän se mieleen, tosin sillä erotuksella, että Cappy on huomattavasti paremmin tehty mun mielestä kuin se flood. Ja tosiaan, tää on Klapto, on tän linnun nimi, niin tää on siis, tää on tosi yksinkertainen voittaa. Täytyy ottaa, että se lentää tämmösen portaan päälle, sitten vedetään Ground Poundia, Klapto ottaa ja lyö aika ikävästi päänsä siitä, ja nyt voidaan käydä pelastamassa Cappy. Se oli semmonen aika nopea. Muutahan oikeastaan semmoista varsinaista isoa hienoa uutta täällä Lost Kingdomissa ei sitten varsinaisesti olekaan. Nyt pitää vaan kerää muutama Power Move ja lähdetään sitten eteenpäin. Mutta joo, siis täällä Lost Kingdomissa pääsee mun mielestä kans liikkumaan aika vapaasti. Ja tää siis puun päällä oleva Power Moon ei nyt todellakaan ole mikään omaperäisen mahdollinen, mutta tuokas mun mielestä niinku tuonne oli, mä muistan kun mä ekan kerran sain tuon hypyn ländättyä, että onnistuin Cappylla hyppäämään tuonne tuota puun päälle, niin siis siitä tuli tosi semmonen vitsi, että mä kerrankin onnistuin, ja se on niinku tosi hyvä fiilis. Onhan meidän siitä varmasti paljon puhunutkin, mutta siis Odysseissa just, muhun vetoaa Odysseissa se, kun tässä on niin pirun paljon semmosia yksittäisiä, siis joka paikkaan pääsee hyppäämään, tai ainakin se tuntuu siltä, että pääsee, kun niinku tässä on pelaajana tosi helppo asettaa itselle haasteita, että hei, mä haluan käydä tuolla ton pylvään päällä, just tuon puun päällä. Eihän siitä välttämättä mitään saa, mutta sinne kuitenkin pääsee. Se on tässä Odysseissa se niinku hieno asia, ja siitä mie vaan, ai että mie rakastan Odysseita. Joka kerta kun mie pelaan tätä peliä, niin mulla tulee aina vaan parempi ja parempi fiilis siitä. Siis, mullahan tosiaan, mä taisin siinä jossain, muistaakseni ykkösjaksossa selittääkin, että siis mulle kävi niin ikävästi, että mä oon hukannut sen mun alkuperäisen Odyssey-kortin, niin mun piti käydä toisen kerran tää peli itselleni ostamassa, mutta mä en oo kyllä hetkeäkään katunut sitä päätöstä, että mä hommasin Odysseyn uudestaan, koska siis tää on vaan ihanin videopeli. Ja tosiaan, tuo pitää saada sillä tavalla tuo Power Moon, että meidän pitää nakata hattu tuommoselle pommiukolle, tai mikähän liittuu nimi onkaan, että se pitää saada törmäämään tuohon porttiin. Tuo saattaa vaatia muutama yrityksen, varsinkin jos pelaa ekaa kertaa, mutta kyllä se siitä sitten, kun jonkun verran tosiaan on pelannut, niin onnistuu tämmöisetkin hienot hypyt. Siis mulla tulee niin hyvä fiilis, kun mä oikeasti onnistun näissä hypyissä. Ja tuolla allahalla on Power Moon. Mun mielestä tuon voi jopa saada jotenkin kuolemattakin, mutta mä käyn nyt ainakin hakemassa sen. Koska siis mun mielestä tästä olisi nyt mahdollista jotenkin nakata Cappy ja sitten vielä selvitä hengissä, mutta mä oon aina ottanut tuon tuolle vähän niinku vähän tuolle itsemurhana, että mä käyn vaan hakemassa tuon Power Moonin ja sitten putoan tuonne, ei tuo nyt mitään limaa ole, kun se myrkkyveteen. Mä en tiedä mikähän tuon virallinen nimi. Marion myrkkyvesi onkaan sillekin joku virallinen nimi, tuskin. Mutta tässä Lostissa on mun mielestä muutama tosi ärsyttävä tämmönen groundboundettava Power Moon. Eikä siis ärsyttävä siksi, että ne olisi vaikeita, vaan siksi, koska niiden löytämisessä saattaa mennä ihan tolkuttoman pitkä aika. Niin kuin esimerkiksi just tuo äskeinenkin, että pitää groundboundata tuohon. Mun mielestä tuo ei edes hehkunut sillä tavalla, että se olisi niinku paljastanut, että hei, tässä voisi olla joku Power Moon. Toisaalta se on taas sitä niin sanottua löytämisen riemua. Oi, että siis Odyssey on semmonen peli, että aion tehdä tästä YouTubeen arvostelunkin, mutta tosiaan, jos joku teistä katsojista sattuu lukemaan Lapin kansaa, mä en tiedä miten paljon täällä on Rovaniemen alueella tai Lapin alueella asuvia katsoja yleensäkään, koska jos ei ole, niin silloin te todennäköisesti ette lue Lapparia. Lapin kansaa siis, mutta mä oon sinne Lapin kansaan kirjoittanut nyt oiskohan, no en nyt ehkä vielä ihan vuotta, mutta lähestulkoon vuoden verran on kirjoittanut semmoiseen nuorten lehtisivuun, mä en tiedä mikä ihmisen virallinen nimi on, mutta siis semmoiseen niinku Lapin kansaan on kirjoittanut siis peliarvosteluita. Se on mun mielestä joka tuleekohan se nyt joka toinen viikko julkaistaan, semmonen siis vasasivu, se on niinku rovaniemäläisten nuorten tekemää tämmöstä mediaa. Niin mä oon sinne tosiaan kirjoitellut ja Odysseista, mä en tiedä itse onko se mun arvostelu vielä edes kerännyt tulla tätä videota vuotessa, mutta kuitenkin sinne oon kirjoittanut ihan siis niinku paperisia arvosteluita. Joten jos joskus luette Lapin kansaa, niin kokeilkaapa bunkata sieltä, että löydättekö jotain meitsin kirjoittamaa. Koska tykkään siis tosiaan näiden videohommien lisäksi kyllä myös ihan tuosta kirjoittaminen on aina ihanaa. Ja siis sen takia
mä haluaisin tehdäkin mun kanavalle enemmän niitä käsikirjoitettuja videoita, koska jos tekee pelkästään näitä perus niinku selostettuja pelivideoita, niin se on kauhean yksipuolista ja siihen niinku kyllästyy tosi äkkiä, koska ei sitä samaa jaksa vaan toistaa kerrasta toiseen, tiedättekö? Niin sen takia on välillä mukava tehdä tosiaan ihan niitä paperiarvosteluja ja sitten, että tahon kyllä joskus niitä jotain aihevideoita määntää tänne. Ja sillä tosiaan on vielä siinä Luolasto-kanavallakin olen mukana, koska sinne tulee aina kirjoitettua jokainen video. Mutta joo, ehkä se siitä. Nyt meillä on riittävän määrä Power Mooneja, joten me voidaan lähteä vielä täältä Lost Kingdomistakin poissa. Täytyy kyllä sanoa, että tää on varmaan nopein aika, jossa mä oon niinku itse saanut pelattua sekä Lost Kingdomin että Cloud Kingdomin lävitte. Eihän näissä kummassakaan nyt yleensä kovin kauan on mennyt, mutta muistan, että Lost Kingdomissa mä silloin ihan ekalla kerralla etin niinku noita 10 Power Moonia, vaikka miten pitkään, kun mistään ei kertakaikkisesti meinannut löytyä. Ja sitten mua turhautti tosi paljon, mutta nyt kun on jälleen kerran pelannut Odysseyta vähän enemmän, niin tietää, että mistä näitä Power Mooneja löytyy. Mutta joo, nyt kun päästiin nämä Kingdomit lävitte, niin lähdetään katsomaan, että mihin Kingdomiin päästään seuraavaksi. Ja luetaan ihan tuohon jakson loppuun vielä totta kai kommentteja, koska niitä oli tullut viime jaksoon. Samalla kun pääsit ihailemaan tätä upeaa animaatiota, niin meitsi availee täältä puhelimelle kommentit. Mähän siis teen aina sillä tavalla, että mä niin kuin ennen jakson kuvaamista avaan nämä kommentit tähän, mutta sitten jos mä en heti lue niitä, niin mun puhelin vaan saa muuttaa automaattisesti näyttönsä. Oi, että tässä on tämmönen ihana ilta- tai aamurusko vähän niinku käynnissä. Mä en tiedä, että onko nyt vuorokauden ajallisesti tässä Mario-pelissä ilta vai aamu, mutta kuitenkin. Itse asiassa voisin olettaa, että ilta, koska mehän saavutaan seuraavaksi tuonne Metro Kingdomiin, ja mun mielestä me saavutaan eka sinne öiseen Kingdomiin. Jos ihmettelet, että mikä ääni tuosta lähti, niin mä joudun näpyttelemään nuo Capin ohjeistukset pois, ja mulla oli Pro-kontrolleri pöydällä, niin se toki kulisi ikävästi. Mun pitäisi hommaa semmonen ilmassa oleva mikrofonistandi, niin välttyisi tosi paljon tuommoiselta, jos niinku vahingossa kopauttaa pöytää tai muita, niin tämmöiset äänet jäis pois. Mutta joo, me saavuttiin Metro Kingdomiin ja New Dunk Cityin, jossa näkyy olevan astetta isompi ongelma. Tuolla on Mega Wiggler itse asiassa meitä odottamassa. Mutta joo, nyt lueskellaan kommentteja heti kun mä saan nää Capin ohjeistukset pois, koska en ole sokea ja tiedän mihin meidän pitää mennä. Mutta joo, viime jaksossa taisi olla pikkusen puhetta kuulujutuista ja noista armeijahommista, niin Taht M oli laittanut, että mä venaan itse enemmän armeijaan pääsyä kuin lukion jälkeisiä opintoja, koska en vielä tiedä minne aion hakea. Tuohon olinkin kommentoin, että aina on aikaa miettiä, ei mitään suurempaa sen suhteen. Mutta se on kyllä kiva, jos armeijaa odottaa. Kyllä miestä itsekin ihan innolla odotan, mutta täytyy kyllä sanoa, että ehkä itse odotan kuitenkin yliopistojuttuja enemmän. Sitten Eilis oli kommentoinut, että oli taas mahtavaa kontenttia. Katotko muuten yleisesti mitään Marvel-leffoja ja mitä suoratoista palveluita omistat? Vastataksesi kysymyksiisi näin videollakin, niin kyllä mä Marvel-leffoja aina sitä mukaan kun niitä tulee, niin tykkään katsella. Ne ovat yleisesti olleet oikein hyviä ja suoratoista palveluista omistan pelkästään Netflixin, en muita. Sitten A-William oli laittanut, että kävin kuuntelemassa tuon Honeyloon Rich Escapein ja oli kyllä hyvä biisi. Se on vaan fakta, että parhaimmat Mario-pelien biisit on yleensä niitä aliarvostetuimpia, ainakin omalla kohdallani. Esimerkiksi Space Chunk Galaxin tunnusmusiikki on yksi niistä. Joo, tosiaan Space Chunk Galaxin teema on tuosta Mario Galaxy 1 ja se on kyllä kans siinä semmoinen päivän musiikkivinkki. Käykää kuuntelemassa, millainen on Space Chunk Galaxin teema. Aivan uskomattoman ihana kappale. Mutta joo, hei, kiitoksia kommenteista ja kiitoksia siitä, että olitte seurannani tämän Mario Odyssey-jakson ajan. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa peukkuja pystyyn jälleen kerran. Pistäkää videon kommentteihin kaikkia kivoja kommentteja, tykätkää videosta ja sitä rataa. Me näemme tulevien videoiden striimien parissa, mutta sinne saakka mi olin Lauri, ja nyt se olisi mun puolesta vaan, että morjens!